No seuraavaksi me tosiaan siirrytään vähän toisenlaiseen aiheeseen Pelastakaa lasten Emma Pösön johdolla. Ja tässä kohti voi olla ihan hyvä sanoa ennen tätä seuraavaa puheenvuoroa tämmöisenä pienenä varoituksen sanana, että seuraava aihe voi tosiaan herättää aika voimakkaitakin tunteita, kun ollaan aika vakavan aiheen äärellä. On ehkä ihan hyvä varmistaa, ettei ainakaan kovin pieniä lapsia ole kuulolla siellä omassa ympäristössä, missä seuraatte tätä lähetystä. Kun seuraavaksi me tosiaan pureudutaan seksuaaliväkivallan puheeksi ottamiseen nuorten kanssa. Eli ole hyvä, Emma. Jes, kiitoksia. Katsotaan, saataisiko me nämä mun slaidit vielä tänne näkyviin. No niin, mahtavaa. Eli hei vaan kaikki, mun nimi on Emma. Mä toimin tosiaan asiantuntijana Pelastakaa lapsilla meidän lastensuojelun nettivihetoiminnossa. Ja siellä meidän ensisijainen tehtävä on ehkäistä lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa nimenomaan digitaalisissa ympäristöissä. Ja se, että lapsilla on turvallinen olla verkossa, on ainakin mun mielestä tosi keskeinen osa nuorten hyvinvointia myös verkossa. Lapsiin kohdistuva seksuaaliväkivalta verkossa on yksi meidän ajan vakavimmista ongelmista. Me voidaan todeta, että joka viides lapsi Euroopassa kohtaa seksuaaliväkivaltaa tai hyväksikäyttöä. Ja joka sekunti verkossa jaetaan vähintään kaksi kuvaa tai videota lapseen kohdistuvasta seksuaaliväkivallasta. Ja joka kolmas ilmoitetussa lapseen kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa todistavassa kuvamateriaalissa on alle 10-vuotias lapsi. Eli ongelma on numeroissa paljon isompi kuin sitä ehkä osataan ajatella. No, nimenomaan näiden ilmiöiden tai korostuneiden huonojen ilmiöiden vuoksi nettivihje on perustettu. Eli nettivihjeen työ on ennen kaikkea ennaltaehkäistä lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa. Ja tämä perustuu siihen, että jokaisella lapsella on oikeus tulla suojelluksi kaikelta seksuaaliväkivallalta. Nettivihjeen työllä me edistetään varhaista puuttumista lapsiin kohdistuviin seksuaalirikoksiin ja nopeutetaan lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa todistavan materiaalin poistamista netissä. Eli meidän palveluun pystyy ilmoittamaan esimerkiksi anonyymisti, jos on kohdannut seksuaaliväkivaltaa tai todistanut seksuaaliväkivaltaa materiaalin muodossa, ja me pyritään sitten viranomaisyhteistyön ja kansainvälisen verkoston avulla poistamaan sitä materiaalia, saamaan myös niitä tekijöitä sitten kiinni, sekä ennen kaikkea tarjoamaan lapsille ja nuorille sitten tukea. Mitä sitten on digitaalisissa ympäristöissä tapahtuva lapsiin kohdistuva seksuaaliväkivalta? Kuten varmaan me moni tiedetään, niin verkko on jatkuvasti kasvava ja netin ja digitaalisten ympäristöjen alue kasvaa koko ajan. Eli ei voida sanoa, että jotain yksittäisiä seksuaaliväkivallan muotoja pelkästään, vaan lapsiin kohdistuva seksuaaliväkivalta on tosi monimuotoista. Mutta mä oon listannut tuohon dialle näitä meidän ehkä yleisimmin käytettyjä esimerkkejä, joihin me myös nettivihjeissä törmätään ehkä eniten. Ensiksi mä nostan esiin, että lapseen kohdistettu seksuaaliväkivalta voi olla niin aikuisen kuin toisen lapsen tekemää. Se voi olla joko tämmöistä materiaalia tai sitten seksuaaliväkivaltatoimintaa. Eli seksuaaliväkivaltaa todistava kuvamateriaali voi olla sellaista, joka on sen seksuaaliväkivallan tekijän niin kuin ottamaa materiaalia, tai sitten se voi olla lapsen itse tuottamaa materiaalia. Tällainen tilanne voi esimerkiksi olla sellainen, että lasta on vaikka jonkun aikuisen toimesta ohjattu ottamaan tietynlaisia kuvia tai videoita itsestään, ja sitten aikuinen on ottanut ne videot itselleen tai laittanut vaikka levitykseen. Sen lisäksi, että on tämmöistä materiaalia, niin on myös sitten verkkovälitteistä seksuaaliväkivaltaista toimintaa. Niistä yleisin on tämmöinen houkuttelu seksuaalisiin tarkoituksiin, eli grooming-ilmiö, ihan tunnettu. Tällaisissa tilanteissa aikuinen esimerkiksi saattaa kontaktoida lapsen ja pyrkii muodostamaan lapseen luottamussuhteen ja sitten sen luottamussuhteen avulla pyrkiä seksuaalisiin tekoihin sitten lapsen kanssa. Ja tämä voi kestää muutamasta vuorokaudesta useisiin vuosiin. Sitten tämän groomingin lisäksi tämmöinen toinen seksuaaliväkivaltatoiminta, mikä on valitettavasti myös Suomessa yleistynyt, on tämmöinen sextortion, eli lapsen alaston kuvalla kiristämistä. Se voi olla vaikka seurausta tilanteessa, jossa lapsi on luullut jakavansa ikätovereilleen oman
alaston kuvan, mutta sitten on paljastunut, että se keskustelutoveri onkin ollut aikuinen, ja tämä aikuinen on sitten alkanut kiristää lasta sillä kuvalla. Ja tavoitteena on esimerkiksi taloudellinen hyöty tai sitten lisämateriaali. Ja muun muassa KRP on nostanut tämän esiin isoksi huolenaiheeksi nyt viimeisen vuoden aikana. Ja sitten tämmöinen ehkä aina ei mielletä laittomaksi, mutta tämä lapsen alastonkuvan levittäminen tai ei-toivotun alastonkuvan näkeminen. Näistä nostaisin esiin, että monet nuoret on kertonut, että esimerkiksi Snapchatin välityksellä he saattavat saada kuvan jonkun aikuisen ihmisen genitaalialueesta, mitä he ei ole halunnut nähdä. Ja koska se kestää vain niin lyhyen aikaa Snapchatissa siinä näytöllä, niin lapsi ei välttämättä tajua, että hei, tässä on tapahtunut rikos. Mutta se on ollut ehdottoman laitonta ja tämäkin on valitettavasti yleistyvä ilmiö. No me nettivihjeessä nähdään, että paras tapa ehkäistä tätä lapsiin kohdistuvaa seksuaalivaltaa on myös jakaa sitä tietoa siitä seksuaalivaltaa lapsille ikäsopivalla tavalla. Mitä enemmän lapset tietää näistä ilmiöistä ja mahdollisista uhista, sitä paremmin he pystyvät itse itseään suojelemaan siellä verkossa. Varsinkin puhutaan nuorisoikäisistä, joilla on jo kykyä ymmärtää näitä ilmiöitä laajemmin, niin se, että tietää minkälaisiin tilanteisiin verkosta voi joutua, tarkoittaa sitä, että he pystyvät itse myös suojautumaan sieltä, kun todellisuus on se, että me ei vanhempina ja aikuisina pystytä seuraamaan ympärivuorokautisesti sitä, mitä meidän lapset tekee verkossa. Mutta kuitenkin silloin, kun näistä asioista puhutaan lapsen kanssa, niin on tosi tärkeää, että aikuisena me muistetaan, että meillä on vastuu ja velvollisuus pitää se keskustelu turvallisena ja rauhallisena ja antaa lapsen tunteille ja ajatuksille tilaa. Aiheena tämä voi herättää tosi paljon tunteita lapsissa ja jokainen lapsi saattaa reagoida ihan erilaisella tavalla tätä aihetta tai tähän aiheeseen. Ja se, että me aikuisina ollaan valmiita ottamaan se lapsen tunne vastaan, viestii lapsille sitä, että on turvallinen tila hänelle ja turvallinen paikka käydä tätä keskustelua. Keskustelu lapsen kanssa voi vaikka aloittaa siitä, että kysytään lapselta nettiin ja sosiaaliseen mediaan liittyviä kuulumisia. Esimerkiksi, minkälaisia TikTok-videoita sä oot tänään katsonut tai kenen kanssa sä oot jutellut tänään netissä. Tämä viestii lapselle sitä, että sä oot kasvattajana yleisesti kiinnostunut sun lapsen asioista ja verkkoasioista, ja lapsi tuntee voimansa kertoa huolistaan sulle avoimesti. Sitten kun lapsella on se kokemus, että aikuinen ymmärtää tätä nettiä ja hänen nettiään, niin sitten on myös helpompi lähettää siihen keskustelemaan nimenomaan tähän seksuaaliväkivaltaan liittyen. Meillä nettivihjeen verkkosivuilla on hirveän hyviä semmoisia sanasta sanaan ohjeita, että miten tämä keskustelu voi lapsen kanssa käydä, jos kokee kaipaavansa siihen vähän tukea. Meillä on muun muassa tämmöinen tuo ja turvaa opas vanhemmalle, joka antaa tietoa sekä ohjeita siihen, että miten tämä keskustelu on hyvä aloittaa lapsen kanssa. Mutta kun aikuinen itse siitä aiheesta aloittaa puhumisen, niin se antaa lapselle mahdollisuuden myös vastata, jolloin lapsen ei tarvitse itse kokea tarvetta aloittaa sitä keskustelua, vaan aikuinen kutsuu lapsen käymään sitä keskustelua. Usein monelle lapselle se isoin kynnys on se keskustelun aloittaminen. Sitten kannattaa myös ihan suoraan kysyä, että onko ikinä tapahtunut mitään ikävää tai hämmentävää. Ja tähänkin se lapsi pystyy vastaamaan esimerkiksi kyllä tai ei vastauksella, eikä hänen tarvitse itse alkaa miettimään, minkälaista vastausta rakentaa. Jos lapsi kertoo sulle kohdanneensa seksuaaliväkivaltaa, niin muista aina kiittää lasta siitä, että hän kertoo sulle siitä tapahtuneesta. Ja pysy rauhallisena. Se, että aikuinen on rauhallinen tässä tilanteessa, välittää myös lapsille sen, että ei vetää. Kuuntele lasta tuomitsematta, usko, äläkä syyllistä tai rankase lasta. Lapselle on tosi tärkeä viesti se, että syy ei ole hänessä, vaan syy on täysin tekijän. Ja lopuksi on hyvä muistuttaa, että meillä on paljon aikuisia, jotka haluaa auttaa lapsia näissä tilanteissa. Ja usein esimerkiksi pelkkä huoltaja ei pysty sitä tilannetta ratkaista. Ja silloin tarvitsee ottaa yhteyttä muihin hyviin aikuisiin, kuten esimerkiksi meille nettivihjeeseen tai sitten vaikka poliisille suoraan. Jos olet epävarma sen suhteen, että miten sä voit aloittaa tämän keskustelun lapsen kanssa, tai minne sä voit ilmoittaa, jos sä epäilet, että lapsi on kohdannut seksuaaliväkivaltaa verkossa, tai että sä oot nähnyt materiaali, joka todistaa lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa, niin sä voit vierailla tuolla meidän nettivihje.fi-osoitteessa. Sieltä löytyy se meidän nettivihjepalvelu, minne pystyy tekemään suoraan ilmoituksen, sekä sitten kaikki se materiaali, mitä saattaa tarvita, jotta voi käydä tätä keskustelua lapsen kanssa.
Sen lisäksi meitä saa aina konsultoida, eli meidän kaikki yhteystiedot on meidän verkkosivulla esille, eli voi laittaa sähköpostia tai soitella, jos jotain mietityttää tähän aiheeseen liittyen. Tärkeää on myös se, että aikuisen, kuten nuorenkaan, ei tarvitse jäädä näissä tilanteissa yksin, vaan apua on kaikin puolin saatavilla.